Oikein hyvää perjantai-iltaa, ja mikäpä olisikaan tämmöinen perjantai-iltaan sopivampi aihe kuin suomalainen alkoholilainsäädäntö. Tästähän on taas ollut hyvin kiivasta keskustelua mediassa menneellä viikolla. Mutta sitä ennen käydään tälleen nopeasti läpi suomalaista alkoholilainsäädännön historiaa ja minkälaisia tämmöisiä isoimpia muutoksia on ollut historian saatossa. Tunnetuimpia varmasti on kaikille hyvinkin tunnettu kieltolaki. Kieltolaki oli siis voimassa vuodesta 1919 vuoteen 1932. Ja hauska yksityiskohtaan tässä on, että tarkka luopumisaika oli 5.4.32 kello 10. Tästä ilmeisesti seurasi semmoinen sen aikainen sananlasku, että kyse oli lakimuutoksesta 5432110. Toinen tämmöinen tunnetumpi on myös varmasti tämä viinakortit. Viinakortit oli voimassa vuodesta 1943 vuoteen 1970. Ja tässä oli semmoisena erityisen hauskana yksityiskohtana se, että mitä enemmän maksoit veroja, sitä enemmän sait ostaa viinaa. Eli en tiedä, onko tässä ajateltu niin jotenkin ouvosti, että sä oot ollut ahkera ja oot tuottanut paljon verotuloja valtiolle, niin palkinnoksi saat ostaa enemmän viinaa. Myöskin tämmöinen yksi merkittävä tapahtuma oli keskioluen saapuminen ruokakauppoihin, ja kyseessähän oli siis vuosi 1969. Ja tässä semmoisena hauskana yksityiskohtana on, että tätä sai kunnat säännellä kuntatasolla, eli kunnat sai päättää, myydäänkö heidän ruokakaupoissaan keskiolutta. Viimeinen kunta oli tosiaan Luoto, joka luopui tästä, ja vuosi oli 1995, joka sillä aika hauska ajatella, että se ei kuitenkaan ole niin älyttömän kaukana, kun vertaa sitten näihin kieltolakeihin ja viinakortteihin. Tuoreimmista muutoksista on tietenkin tämä vuonna 2018 tullut limuviinat kauppoihin muutos, eli ei tarvinnut olla käymisteitse valmistettua alkoholia, jotta sitä sai myydä ruokakaupassa. Tuoreimmista muutoksista on myös 2024 tullut muutos, jolloin viinejä sai alkaa myymään ruokakaupoissa. Kun summaa nämä historialliset tapahtumat yhteen, niin voi aika selvästi nähdä, että alkoholi on ollut Suomessa jonkunlainen tabu, ja sitä on säännelty erinäköisillä säännöksillä ja lakimuutoksilla vuosikymmenten saatossa monella eri tavalla, ja osa on ollut jopa tosiaan niin kuin kieltolakikin, niin hyvin tiukkoja säännöksiä. Mutta mennäänpäs tähän päivään hetkeksi. Nythän tosiaan keskustelua ja kiivasta sellaista aiheuttaa tämä tullut lakimuutos, jossa alkoholin etämyynti sallitaan. Jotenkin lausunnot on taas sitä tuttua ja turvallista, historiasta tuttua. Eli me kaikki olemme pilalla, meistä kaikista tulee alkoholista ja emme juurikaan enää varmaan keksi muuta tekemistä kuin tilata kotia kaljaa koko ajan ja jatkuvasti. Ehkä tämmöisiä huvittavimpia lausuntoja oli, että pitäisi olla 24 tunnin toimitusaika. Eli kun tilaat, niin se voidaan toimittaa sulle vasta 24 tunnin päästä. Mä en oikein ihan päässyt jyvälle, että mikä tässä oli idea, että sähän voit siinä 24 tunnissa hakea sen myös marketista, sen keskioluesi. Eli hauskempi on ollut myös jutellaan vanhempien sukupolvien kanssa, jotka muistaa tämän 69 vuonna tulleen keskiolut kauppoihin lakimuutoksen. He muistelevat sitä monesti niin kuin huvittuneesti, että se ihan sama keskustelu oli vuonna 69 käynnissä, että kaikista tulee alkoholisteja ja kansakunta on pilalla. Ja näinhän ei nähtävästikään käynyt. Tietenkin on myös hyvä muistaa tilastolliset tosiasiat, eli alkoholin kulutus on ollut laskussa vuodesta 2007 asti. Eli voidaan todeta, että nämä kauhuskenaariot ei ole toteutunut, mitä on tälläkin vuosikymmenellä kuultu ja viime vuosikymmenellä. Tässä on myöskin hyvä muistaa se, että jatkuvasti saa lukea lehdistä yökerhojen vaikeuksista, etenkin Etelä-Suomessa. Eli kyseessä on myös varmasti kulttuurillinen muutos. Nuoret ei enää käy niin paljon yökerhoissa, ne eivät tilaa niin paljon alkoholia. Ja tämähän totta kai näkyy myös tässä kokonaiskulutuksen laskussa, mikä on tosiaan laskenut vuodesta 2007 asti. Eli nämä niin kuin kauhukuvat ja skenaariot ja tämä julkinen keskustelu ei millään tavalla korreloi niin tilastollisten tosiasioiden kanssa. Mikäli summaa nämä edellä mainitut asiat, niin olen aika vakuuttunut, että kansakunta tulee selviämään tästäkin lainsäädännöllisestä muutoksesta vallan mainiosta. En usko myöskään, että itsekään tilaan yhtään sen enempää olutta, tai siis ostan, vaikka sitä nyt saa kotiovelle tilata. Yleensä ostan olueni samalla kertaa, kun käyn ruokakaupassa, jos ostan. Eli tämän tuskin itsellekään tuo mitään käytännön muutosta, ja luulen, että edustan jollain tavalla aika keskiverto suomalaista oluen ostajaa tai alkoholin ostajaa. Että en usko, että tässä tuskin kukaan alkaa tosiaan tilaamaan vain enemmän ja enemmän, kun sitä nyt voi tilata kotiin. Loppupohdintana voisi tiivistää, että suomalaisessa yhteiskunnassa on varmasti isompiakin huolenaiheita tällä hetkellä kuin alkoholin etämyynti, kuten esimerkiksi työttömyys, valtiontalouden ongelmat, yms. Mutta jostain syystä kuitenkin tähän aiheeseen tuntuu aina riittävän hirveän paljon energiaa. Kuten esimerkiksi eduskunnassa tästä on varmasti tuntitolkulla keskusteltu istunnosta toiseen, miten tässä nyt meidän suomalaisten käy. Tosiaan
itse kyllä luotan suomalaisiin, että me olemme kykeneväisiä kontrolloimaan omaa kaljan ostamista, että olen siinä mielin luottavainen, että tulemme tosiaan tästä selviämään ja nukun yöni varsin maltillisesti. Mutta eipä siinä tässä tämmöisiä mietintöjä tällä kertaa. Moro!